Enemmän Imagon rakennukseen on perehtynyt kirjeenvaihtajamme Tomi Haustola. Tomi, kuuluuko? Haistapa paska, Anders. Mitä sä oikein sanoit? Mä haistattelin sulle, mutta se on kato ok, koska mä olen koko viikon ajan kerännyt sellaisia suomalaisia nöyryyspisteitä. Mä olen käynyt pelaamassa pipolätkää, mä oon käynyt ostamassa vaippoja, vaikka ei mulla edes ole lasta, ja kaiken lisäksi mä autoin sorsanpoikasen takaisin puuhun. Eli tämän takia mä voin vähän kiukutella sulle, eli imeppä sitä. Et ihan noin me, että sä voit käyttäytyä miten tahansa, vaikka sä oot ollut niin kuin... Turpa kiinni. Tää hommahan toimii niin, että mitä mukavampi jätkä, sä enemmän sä voit tehdä asioita. Ja mulla on nyt sellainen suunnitelma, millä mä tuun saamaan täydellisen mulkkuusimmuniteetin. Mä menen kauppakeskukseen jonottamaan ilmaisia ämpäreitä, ja just kun on mun vuoro, niin mä annankin vaan seuraavalle tilaa, ja on se, että ole hyvä. Sen jälkeen kuulkaas, mä oon sellainen sankari, että mä voin haukkua vaikka Vesa-Matti Loirin koko tuotannon, ja kaikki suomalaiset rakastaa mua. Tomi, toi saattaa toimia Niinistön kaltaisilla poliitikoilla, mutta ei se kyllä normaaliin kansalaiseen päde. No miksi ihmeessä mä oon sitten täällä kolaamassa, jos mulla ei ole siitä mitään hyötyä?